Minun tarinani, 2 nurin, 1 oikein. Kun olin 5-vuotias, halusin oppia neulomaan. Intoa oli enemmän kuin motorisia taitoja. Äitini opetti neulomista kärsivällisesti, mutta uuden taidon oppiminen oli haastavaa. Koulun käsityötunneilla silmukoiden salat eivät vieläkään auenneet minulle. Sain silmukoita ja kerroksia tehtyä, mutta olin hidas ja käsialani kaameaa. Äitini ei uskonut minusta koskaan tulevan käsitöiden tekijää. Vielä yläasteella olin käsitöissä huonommusten joukoissa. Intoa oli, vaikka taidot olivat yhä minimaaliset. Lukioaikana jokin muuttui. Ostin lankaa ja aloin neulomaan. Tein itselleni villapaidan ja toisen ja sukat. Lopulta internet mullisti neulomiseni. Yhtäkkiä koko maailman neulojat, neuloidat ja mallit olivat saatavillani. Halusin oppia värjäämään lankaa. Ensin mehujauheilla, sitten ihan oikeilla väreillä. Halusin oppia kehräämään. Aluksi värttinällä, sitten mieheni mummin rukilla ja lopulta ostin ihan oman rukin. Käsityöt eivät ole enää vain harrastus, vaan elämäntapa. Käsitöitä tehdessä syntyy jotakin konkreettista, jota ei työssäni synny. Neule on lämmin ja pehmeä ja sitä suuressa maailmassa tarvitaan. Haluan kääriä läheiseni villan lämpöön ja turvaan. Neuloissani silmukoita tai villan soljuessa sormissani mieleni lepää. Ja tunnen liittyväni johonkin ikiaikaiseen naisten ketjuun, jotka ovat kautta aikojen tehneet käsillään töitä pitääkseen muut lämpiminä.